Ensi kerralla. Niin joo, mutta mä vedin vähän kato. Ei sitten saa. Syötä! Oi! Päästeis kuva! Jarkko psyykko. Se on kaikki muijia. Oi! Ketä menee? Joni. Jonilta mainita muuten maa. Kaikki ei tehty jo alkuun. Joo, niin. Ei, normaali, meni jätä kivasti jo. Normaali. Lentää yli. Tää on virallinen kuva. Ei mitään, ollaan tasois. Päin! Ei voi vetää päin! Saadaan me lähteä! Ei se pääse pokaan! Saadaan me lähteä! Hei! Vesmukkää, syöttäis maali. Syötä nurkka. Nyt on pökö voimalla! Oi! Woo! Hyvä Vesku. Veskari kaipais vähän pientä reiliä. Vähän liian hiljaa. Ollut huippukuti. Ei se meidän tarvitse olla luja, kun se on tarkkaa. Ketä ottaa? Mä otan ton seuraavan pedon. Jarkkokin on viimeinen. Se saa ratkaista kaikki. Kivat paineet. Kuka täällä on? Ei mun tasoittava. Meillä on tasoittava. Hei! Hyvä meidän joukkue! Joustikää. Yes! Ja! Onko vielä? Sitten on vielä Jarkko ampu. Mutta eikö Jarkko käydä kummuun? Joo, vetä, mutta niinku et...